niin tässä nyt lähdettiin vähän ajelulle. Mennään tuonne Kiutakökkäälle ja käydään katsomaan, että kuinka alhaalla tuo vesi on nyt, kun on ollut niin hirveän kuiva kesä. Että käydään katsomaan. No niin, tultiin tänne Kiutakönkään opastuksen parkkipaikalle. Tuttu paikka. Ollaan tätä kahviota, mikä on tässä Metsähallituksen opastuksessa 8 vuotta. Se on ollut meillä. Oliko nyt 2007, kun aloitettiin. Ja sitten samalla vuokrattiin kanotteja ja kajakkeja täällä. Vähän pidempäänkin vuokrattiin. Ja tämä tie, mikä lähtee tänne, siinä on Oulankajoki ensin, niin siellä asuttiin tästä semmoinen 10 kilometriä eteenpäin. Ja 10 vuotta asuttiin siellä ihan Venäjän rajan tuntumassa. Eli nämä on hyvin tuttuja paikkoja. Opastuskeskus olikin kiinni. Ei päästy. Hän on täällä jonottaa, jos pääsis tutustumaan opastuskeskukseen. Ole vaan rauhassa. Tässä on välillä ollut niin kova tulva jopa tässä, että ei ole koko siltalautoja näkynyt. Joutunut kävelemään kaiteen päällä. Sieltä se Mirmeli tulee portaita alas. Täällä on jono toisella puolella. Ja sinne se pahtaa menemään. Remari. No, siinä on minun Maria. Myrkyllinen? Joo, minä en ole kovin myrkyllinen yleensä. Kyllä on vähän vettä. On. En muista, että näin vähän olisi ollut, koska aina yleensä nuo kivet, niin ei noita kiviä edes näy. Näin on. Nyt on kyllä vesi vähintään 0,5 metriä alempana kuin normaalisti kuivaan aikaan. Joo. Eikä onneksi vähän vettä. Ja eikä heinäkuussa oikeastaan satanut ollenkaan. No voi sanoa, että ei ollenkaan. Ne. Mut äänihän on hieno kuitenkin. Oo.
Terve. Istun tässä ja kahtelen ja ihmettelen ja kuuntelen kosken kohinaa. Ja tuulenvire käy tässä sopivasti, niin ei ole niin kuuma. Muuten on liian kuuma vieläkin, teepaitakin on liikaa. Lohikeittoa. Salmon soup. Maistuuko? Juu, kyllä. Poroburgeri hyvä. Mitä se on tuo kastike? Se on joku punajuurikastike. En tiedä mitä on. Hyvä on. Niin. Tänään on 14. päivä elokuuta ja jos tehdään pieni kasvimaakierros tässä ulkona, tulkaapa mukaan. Valkosipulit tänä vuonna on ihan pohjanoteeraus. Ei ole koskaan vielä näin huonosti tullut. Mutta tämmöistä se on, ei voi koskaan tietää. Täällä on sitten kaskinauriit, mistä jo harvensin. Tuossa aikaisemmin raastoin ja laitoin pakkaseen. Nämä saa vielä kasvaa, niillähän ei ole mikään kiire vielä. Siinä on muutama tillikin sitten. Täällä on sitten hernerivistöä. Herneitä on tullut ihan mukavasti. Nyt saisi kohti jo taas kerätä. Tässä on sitten tämä punajuuri, penkki, tämä toinen, mikä aika huonosti kasvoi silloin, jos katsoitte kesäkuussa videota, niin tuntui, ettei sieltä tule mitään, mutta niin sekin on sitten piristynyt. Täällä sitten on punasipulia. Ja tänä vuonna ei koskaan ollut niin, että joka ikisessä on alkanut tuleen kukkia. Ne on heti napsinut pois. Muutenhan ne on vahvan näköiset. Mutta ärsyttää nuo rikkaruohot tänä vuonna. Ollut kaiken näköistä tässä hommaa, sairautta ja hellettä on hyvä syyttää aina mahdollisesti. Niin huonosti on tullut rikkaruohoja poimittua pois. Siinä on sitten tillirivistöä. Saadaan kurkkuihin ja muutenkin mausteeksi. Ja sitten salaatti, mitä tulee aina laitettua niin kuin liikaa. Ei ehdi syömään niin paljon. Pitäisi vaan laittaa muutamia ja sitten taas seuraavaksi viikon päästä vaikka uusia. Sitten on pinaatti. En muista oliko tämä uuden Seelannin pinaattia. Se on alkanut kukkimaan kyllä ja
Ei taida pakkaseen saada kyllä mitään siitä. Sitten kesäkuussa laitoin tätä ei varastoon menevää porkkanaa. Ja tässä sen näkee eron, että kyllä on tosi vähän, kun vertaan näihin, mitkä on lokakuussa kylvetty. Tai ainakin täällä meillä Kuusamossa kannattaa porkkanaa laittaa jo syksyllä. Sitten on nämä tämän kesän kolmannet avomaakurkut. Ja mitkä on nyt onnistunut, että kyllä se sitkeys palkitaan. Tässä on ihan valtavat pöheiköt. Ja tuntuu, että sitä ihan parin päivän sisällä nyt pitäisi sitten alkaa säilömään näitä. Täällähän näkee, on ihan hyvän kokoisia ja ihan sopivia. Hyvä varoa, että ne mene liian isoksi. Ne ei ole niin hyvän makuisia sitten enää. Vieressä on sitten tämä parempi, vaan tämä punajuuripenkki. Ja siinä ihan hyvin on kasvaa. Sen tässä just harvensin. Onko siitäkin nyt jo pari viikkoa? Tässä on kehäkukat, mitkä kylvin ihan heittämällä vaan sinne omista kerätyistä kehäkukista. Ja en tiedä mistä johtuu, että on puolet matalammat varret kuin viime vuonna. Että johtuuko se siitä siemenkannasta vai onko se tämä sää? Täällä on sitten lisää kurkkua. Siinäkin on ihan hyvin tulossa. Ja tässä oli sitten myöhemmin laitettua hernettä. Mulla on 4 paikassa on hernettä. Tuolla toisella perunamaan puolella on kanssa. Nämä on aika pieniä vielä. Ja sitten tässä on ruokasipulia, keltasipulia. Täälläkin on älyttömästi näitä rikkaruohoja, mutta se oli helteellä hyvä, koska se hyvin varjostaa sitä ja pidättää sen kosteuden siellä, että tämä ei ollut yhtään hullumpi. Et en sitä sitten alkanut sieltä repimään pois. Nuo on ihan hyviä vihreitä. Täällä sitten on alkanut jo lakomaan nämä naatit. Pieniä, mutta sitten on ihan hyvän kokoisiakin. Vielä saavat olla jonkun aikaa. Ei ole kiirettä. Täällä on sitten tämä paputorni. Ja siellä on härkäpapua tuolla sisällä, mutta siellä ei taida niin paljon olla tullut noita papuja vielä. Jos katsoitte sen viime kasvimaan video, niin siinähän oli tuolta perunamaan puolelta näytin niitä papuja. Tässäkin on hyvin. Onkohan tämä kuiva? No ei, on ihan märkä kyllä. Ne on kyllä kauniit nämä kukat. Mihinkäköhän nämä nyt hamuaa. Ja sitten tässä on tämä mansikkamaa, mikä uudistettiin silloin viime syksynä. Ja ne on ihan hyvin lähtenyt nyt kasvuun ja on marjojakin. Tuossakin näkee heti on marjoja ja tuossakin on. Ei mitään valtavan suuria, mutta ihan makoisia. Ja täällä on sitten nämä potit, niin siinä on tulossa sitten taimia tuonne toiselle puolelle, kunhan sinne päästään hommiin. Vaan on rönsyt ohjannut kasvamaan tuohon ja en ole vielä sitten katkaissut tätä rönsyä, että antaa olla. Ja sitten kohtahan sen pääsee katkaisemaan ja siirtämään.
Ja sittenhän kierros jo tehtiinkin ja tässä on tämä ötökkämagneetti Lapinnauhusperenna. Ihan valtavasti kun katsoo, niin siellä on kimalaisia. Tämmöisiä perennoita mä haluaisin enemmänkin saada, että kukat olisi semmosia, että ne ei vaatisi niin paljon työtä, kun tässä kasvimaassa on ihan tarpeeksi hommaa. Että jos vaan tiedät jotain kivoja perennoita, mitä suosittelet, helppohoitoisia ja tämmöisiä näyttäviä mä haluan. Tuossa oltiin vierailulla tuolla Sirkalla. Terveisiä Sirkalle. Hänellä oli tuota ukohattua valkoista. Mä muistin, että se oli ukohattu, niin se oli kyllä hienoa. Sitä ajattelin, että pitäisi ainakin hankkia. Pitäisi vaan vähän perehtyä, kun kukista en tiedä yhtään mitään. Kiitoksia sinulle, kun olit kasvimaakierroksella. Heippa! Terve! Mihinkä oot menossa? Mihinkä oot menossa? Sieltäkö tulee kaveri? Sieltäkö tulee kaveri? Niin.